No niin, Hanumies 87 vuosissa, you know what I mean. Tästä ei nyt näe mitään, joten menemme valoon. Tää on tuotetesti. Jalviina. 3 tähdellä varustettu. Erittäin hyvä tuote. Tiedän sen jo ennestään. Tehdään sen jo saatana ennestään, mutta silti. Me kaadamme tuolla. Miten vitussa mä oikeesti laitetaan kamera tää? Tää meni vittuun huonosti tää kamera, mutta me voidaan periaatteessa lyödä se tuohon. Pysyisköhän se vittu siinä? Kun mä en oikeesti... Laita se jalka vittu paremmin. Pidä sitä siinä. Et se pysy siinä. Vittu! Oikeesti. Noin. Sitten me kaadetaan tätä niinku hyvää juomaa tohon. Kaadetaan ihan reilut, otetaan ihan reilut tommoset pienet napanderit. Niinku sanotaan, you know what I mean. Sitten me vedetään tää vaan niinku vittu kun täällä ei näe oikeesti. Täällä ei näe mitään, mutta tommonen pieni napanderi tosta, niin vedetään niinku ihan vaan huivia. Kyllä tää on HC-kamaa. Ei sille vaan vittu huhhuh. Mutta en mä tiedä. Siinä on 3 tähteä. Mut mä annan tälle 4 katto. Vittu. Itse asiassa niin paljon mä oon juonut tää viime aikoihin, että kyllä mä joudun antaa tälle vittu 5/5. That's the plan, you know what I mean. Mutta on oikeesti. Sanotaanko niinku kohiseen nuppiinkin. Todella rajulla hyökkäyksellä. Mutta mun mielestä se on varmaan tarkoituskin. Siis, mutta you know what I mean. Se oli siinä. Mä jatkan tätä juomista niin kauan kuin jallua riittää. Mutta mulla on tietysti tää oikein saatana kuvata tää. Tässä ei nyt näy tässä valossa, mutta skateboarding hardware, you know. Mulla on tietenkin täällä jääkaapissahan. Mulla on vielä sitten hätävaroiksi. Tää on aika muhkeen kokoinen litran lonkero, joo. Ja helmeilevää omppua vähän siinä. Sitä voi maistella, jos siltä tuntuu, että ei tässä niinku janoon kuole saatana millään tasolla oikeesti. Ruusenille pitää juomat kylmänä ja naiset kuumana, you know what I mean. Mutta Hanumies kuittaa tältä erää taas. Hei hei.